Kasvanen keittiöön, tietenkin minä olen täällä. Näkyykö tää nyt? Kai näkyy. Okei, eli mulla on mun kokkihattu. Tietenkin. Sehän on kaikkein tärkein asia kokkaamisessa. Ota nyt jotenkin näkyy. Mä uskon saada teidät silleen, että näette myös mitäs mä kokkaan. Tällä kertaa. Näettekö? Kyllä te varmaan näette. Mulla on tämmönen kiva kokkihattu nytten tässä. Joten aloitetaan. Mitäs mä tekisin muuten? En oo vielä keksinyt. Tehdään vaan jonkinlainen juttu. Vaikka joku pirteä kiva salaatti. Tai no hetkonen. Mitä mä tekisin? Mä vaan tein jotain. Okei, eli kiva kurkkuveitsi. Tietenkin kurkku. Halki tästä. Voit kuoria jos haluat, mutta mä en jaksa. Niin että tästä vaan minä vedän nyt halkisen ja vielä tästä. Tiesittekö muuten, että kurkku elää vielä silloinkin, kun sä vaikka syöt sitä leivän välissä? Joten tää kurkku elää vielä. Anteeksi. Pysys nyt näin. Mulla on aika iso palo, mutta ei siellä ole mitään väliä. Vitsi, kun mulla ei ole tomaattia. Sitten olisi tullut hyviä. Mä otan riskin ja laitan jotain, jota yleensä minä en käytä missään salaatissa. Nimittäin punajuuri. Ja minä tykkään punajuuresta. Ja näinhän tätä. Hyvä ja kiinteä tällainen. Ojee, se lähti näin hienosti. Pitää olla aika varovainen, kuten Jari elää sormista. Ihan sama. Verta. Minä kuolen tänne. Tehdään kivoja suikaleita tästä. Täällä on kivoja kuutioita, ihan pikkukuutioita. Mun siskot niin hirveästi pitää näistä videoista, niin minä teen näitä. Terveisiä sinne ja nähdään huomenna. Koska en oo enää kipeä. Mutta on silti pois koulusta. Ihan varmuuden vuoksi, ettei tartuta kenenkään. Tai no mitähän. Tartuta, enhän mä oo enää kipeä. Muuten, tekisiköhänkö huomennakin videon siitä meidän kivasta päivästä? Mitä mieltä olet, Satu? Siskoseni. Mitä mieltä olet? Pitäisikö tehdä sitä videoa? Lähetä minulle tekstiviesti, Satu. Niin tiedetään se. Nyt mun jalkoihin. Mun jalat kärsii. Mä otan tuolta tuolia. Odottakaa pikku hetki. Wonderful. Nyt te näette mutkin. Toivottavasti. Taidan ottaa tän paremman veitsen. Mä teen tästä niinku suikaleita. Vitsi kun meillä on miniluumutomaatteja.
vitsin. Jutskeata vielä lisäilemään. Voitte lisätä vaikka kesäkurpitsaa. Onks tää se? On. Varmaan jos haluatte. Mutta minä en niistä tykkää. Sitten niin. Lisätäänkö vähän kivaa Berliinin makkaraa mukaan? Jos ei ole Berliinin makkaraa, voi vaan niinku tällaista perinteistä lauantai-makkaraa Atrialta. Tai jotain makkaraa. Ihan vähän. Mä haluan lisätä tätä kivaa Berliinin makkaraa. Elikkä Berliinin, tää on niinku suikaleina, vaan 2 pikkusuikaletta. Elikkä se näyttää niinku täältä se Berliinin. Tulee hyvä. En ole yhtään varma. Tämä on sinun vastuullasi, Jassa. Ja sinun on sitten pakko tehdä tämä, koska itse vähän tämän halusit. Ensi kerralla, Satu, annat mulle jonkun vitsin ohjeen, mitä mä voisin tehdä. Koska mä en usko, että tästä tulee oikein hyvä. Okei, makkarat sinne. Mä taidan oikeesti syödä estota. Aika yksinkertaista. Mutta hei! Melkein unohdin. Tällaista kivaa Herbamare-suolaa, original. Valmistettu merisuolasta, puutarhatuotteista, luomuyrteistä ja vihanneksista, niinku tällainen. Tää on tosi hyvä. Lisätään sitä vähän. Ei liikaa, koska se on aika maukasta. Voit käyttää ihan tavallista suolaa, mutta mä pidän tästä paljon. Joten minäpä lisäsin tämän. Tuleekohanko tästä hyvää? Mä en taida oikeasti syödä. Tätä oikeastaan on niin paha. Punajuuri. Niin ja näin. Kurkku. Ei ole oikeastaan niin paha. Kaikkea yhdessä. Ei ole mitään pahaa. Mut mulla ei ole nälkä. Mihin? Sinne meni hyvä Berliinin makkara muuten. Voi vittiä. Siinä sulle salätti, Satu. Hä hä.